1 erää, kivipaperi, sakset, voittaja valitsee joko mysteerilaatikon tai mysteerihenkilö. Häviäjälle jää toinen. Kivi, paperi, sakset. Mä otan sen henkilön, koska Hyi, ihan vaan tässä oli pääkallo, niin ihan sen takia. Ei saakeli. Siis mä veikkaan, että täällä ei oo mitään syötävää. Oi jumaa! Täällä on kuitenkin joku huijaus. Ei oo. Vapaudut vankilasta kortti. Kuori sisältää 20 euron lahjakortin paikalliseen pizzeriaan. Ole hyvä. Siis ihan oikeestikko? Ihan oikeesti. Enpä Ja ois tuon arvannut. takia piti päivä täristä. Niin. Siis mulla on ollut ihan paineita Joo. täällä. Nyt kun sulla tuli tuo, niin mä oon niinku tuplaantu oikeesti tää jännitys, koska ei molemmat oo hyviä. Ei voi olla hyviä. Tuo äskeisen jälkeen, niin ei mulla niinku loppu ihan kaikki ajatus, että mitä se voi olla. Ei se vaan nyt sattuu. Tervetuloa. Eli Pakkari Ville, Manala Tattoosta, tatuointitaiteilija. Valitse yksi näistä kuvioista, minkä haluat tatuoiduttaa omaan kehosi Oikeesti? valitsemasi kohta. Saanko mä ottaa ton koko nelikon, koska sittenhän se niinku... Onko se mahdoton? Ei. On villiä. Onko ensimmäinen kuva? On. Mihinkäs kohtaan me tehdään tämä? Kyllä me lähdetään tonne niinku vasempaan nilkkaan pyöräyttää sitä. Ei hätää, mä oon kattonut sitä, mikä ikinä näkyykään penikkana TV:stä, se joku Los Angelesin tatuointiohjelma. Mites niinku nyt, kun toi leipomo ei lähde susta pois ikinä? Tää on varmaan joku kehu tavallaan leipomolle ja... Uskollinen työntekijä. On. Historiamme ensimmäinen limputkoisi tatuointi. Onko historia ensimmäinen putaanpunonkin tatuointi? Varmaan. Mä näen jo tätä vähän. On hieno. Ei tuo ensimmäinen limputkoisi tatuoitu, mutta kuka on seuraava?